Moro, mä oon Teresa Malahti ja tässä tulee muutama sananen Afrikan tähti pelistä tai ä, pikemminkin rasismia ja kolonialismi simulaattorista, niin kuin se ilmeisesti tänä päivänä eräässä piireessä tunnetaan. Tämänkertainen tarina lähtee siitä, kun saksalainen vaihto-opiskelija tuolla Helsingin yliopistolla keksi, että, että, että tämmöinen fuksias bileet, jossa on, on tuota, ä, pukeuduttu Afrikan tähti-teemalla, niin on ollut jotenkin sortava, mustia sortava ja rasistinen ja kolonialistinen. Ja tuota, no Iltalehtikin lähti asiasta uutisoimaan hyvin raflaavasti. Rasismi kohu Helsingin yliopistossa, riistoleikkejä ja Afrikan tähti-vitsailua. Aatelkaa nyt hyvän tähän, joku on kehannut vitsalla asialla, josta joku toinen ei tykkää. No, anywho, tästä kuvasta nyt näkee jo ihan ilmiselvästi, että kyse on siis Rosvoista ja, ja tuota tutkimusmatkailijoista. Mitään erityisen rasistista tai oikeastaan yhtään mitään rasistista tässä ei ole. Kyse on normaalista opiskelijoiden ä, hauskan pidosta. Mutta niin kuin me tiedetään, niin intersektionaalisen feminismin ä, puitteissa, niin kun oikein laitetaan tarpeeksi sakeat antirasistiset lasit päähän, niin mikään ei välttämättä näytä enää hirvittävän hauskalta. Ja tämä tota, vaihto-opiskelija oli tämän kuvansa jostain saanut haltuunsa. Ja tarina siis kertoo, että hän itse ei ole ollut läsnä täällä. Tästä asiasta puhuttiin siis jodelissa ja, ja tota, hän ei itse siis ole ilmeisesti ollut täällä läsnä, vaan hän on jostain löytänyt tämän, tämän kuvan ja sitten hypännyt johtopäätöksiin. Hän on esimerkiksi päätellyt, että, että tota, nämä opiskelijat on pukeutuneet kolonisoijiksi ja myöhemmin hän kertoo, kuinka osa porukasta on ollut äh, tuota, kolonisoijia ja osa on ollut sitten orja tämän lisäksi hän väittää myöhemmin myös, että tässä leikissä olisi ollut kyse siitä, että on orjia ja orjien omistajia. Ja kumpikaan näistä väittämistä ei tietenkään pidä paikkaansa, niin kuin kuka tahansa pystyy terveellä silmällä näkemään. Tässä lautapelissä niin ei ole siis kyse siitä, että kolonisoitaisiin yhtään mitään, puhumattakaan siitä, että, että tässä olisi mitään tota, orjaa. Ja, ja tätä asiaa yritettiin kertoa myös ihan professorisihmisten ää, toimesta tälle henkilölle, mutta tota, ei ottanut kuuleviin korviinsa. Hän itse asiassa sanoi, että tämä on vain tämmöistä valkoista haurautta jolla yritetään peitellä sitten tätä rasismia. Tämä on tätä, niin kuin, tämä on tätä kanonia, mitä kaikki intersektionaaliset feministit ja BLM-aktivistit ja muut toistaa näissä asioissa. No tästä lähti sitten mylly pyörimään ja, ja tuota, huolimatta siitä, että tälle henkilölle kerrottiin, mikä tämän pelin ä, todellinen tarkoitus on, ja mä siis kerron, tämä peli on noin tarhaikäisille mainiosti sopiva lautapeli, jossa oppii numeroita ja oppii yksinkertaisia yhteen- ja vähennyslaskuja. Se on ainoa, mitä tämä peli on. Tämä ei ole mikään kolonialismi- ja rasismisimulaattori, mutta huolimatta kaikista selityksistä tämä henkilö, sanoi, että, että, hän ei peräänny argumentistaan, että peli on rasistinen. No, hän ei ole itse kyllä esittänyt minkäänlaista argumenttia. Hän siis on itse ymmärtänyt tämän pelin Täysin väärin. Hän ei ole ilmeisesti ikinä pelannut tätä. Hän ei ole ollut tässä itse tapahtumassa mukana, eikä hän suostu kuuntelemaan heitä, jotka tietää tästä asiasta yhtään mitään. Vaan päinvastoin hän on äärimmäisen koppava, jos te katsotte näitä, näitä Instastoreja ja muita, niin äärimmäisen koppavasti suhtautuu kaikkeen, mitä hänelle yritetään tästä asiasta sanoa. Ja tota, äh, hän siis erässä. Insta-jutussaan hän itse asiassa vielä toteaa seuraavalla tavalla. I don't need any apologies. I need consequences for this. This cannot be it. Like, they can't get away with that. And I want consequences for this. And I also want consequences for the students who were playing slave owners. They were playing slave owners and other students were playing slaves. Tämä henkilö siis ei ole tullut keskustelemaan, argumentoimaan, testaamaan omia hypoteesejaan avoimella keskustelukentällä, vaan hän on tullut kertomaan, miten asiat on, kuuntelematta ketään muuta. Ja jos ja kun muut eivät hänen mielivaltaansa alistu, niin hän ei, ole, hän ei halua anteeksi pyyntöjä, vaan hän haluaa seurauksia. Ja tämä mun mielestä paljastaa kaiken olennaisen tämän henkilön mielentilasta ja mielenliikkeestä ja siitä, millaisella vakavuudella hänen juttuihinsa kannattaa, kannattaa suhtautua. Ja niin kuin me tiedetään, hän on, tunnustaa kaanonia, hänelle kaikki on rotukysymyksiä, hän on tämmöinen moderni intersektionaalisen rotutohtoroinen manifestaatio, joka sitten kertoo täällä, että välttämättä näet tätä, mutta että hän kertoo valkoisille siis, että know your place, educate yourself and question your own environment. Hän tietää, hän on woke, hän näkee ylhäältä sieltä tornesta käsin, miten tämä maailma makaa. Hän on uusi tässä meidän yhteiskunnassa, mutta jo nyt hän tietää, miten kaikki täällä on, miten kaikki on rasistista ja niin edespäin, niin edespäin. Näillä videoilla, joita on siis aivan älytön määrä, hän kertoo, kuinka tota, värilliset oppilaat joka päivä kokee valtavan määrän rasismia. Racism on campus, campus happens to all students of color Every single day. Hän on täysin vakuuttunut, että tämä rasismi elää kaikkialla suomalaisessa yhteiskunnassa, joka on, on kuulemma valkoisempi kuin äh, se lumi itse, mikä tänne meidän maahan sataa tässä kohta tämä, tämä on jollain tavalla proosallista, mutta tämä on äärimmäisen huolestuttavaa myös, myös monella tavalla. Ja, ja tota, kun näitä juttuja katsoo, niin mulle jää päällimmäisenä mieleen sellainen ajatus, että tämä henkilö, kun hän, hän tunnustaa tätä kanonia, hän haluaa näitä konflikteja aikaiseksi ja nyt hän, hän löysi sen tavan, jolla hän saa sen konfliktin ö, järjestettyä. Ja hän haluaa, että tämä jatkuu. Hän ei, halua, hän ei halua ratkaisuja, hän ei halua keskustelua, hän ei halua mitään muuta kuin jatkaa sitä konfliktia, jolla hän saa omaa egoaan pikkusen enemmän aina esille. Tämä on ällistyttävää, että, että, että lehdet ja kukaan lähtee edes tähän mukaan. No täällä on tietenkin nämä klassikot, Eat the rich, ja on, on Sirppiä ja marksi. Tämä nyt oli arvottavissa, mutta piti nyt ihan, ihan varsinkin tarkistaa. Ja kuinka ollakaan Mantieteen opiskelijat ry, jos, jos, jonka siis fuksiasta tapahtumasta tämä alkuperäinen kuva oli, päätyi salaman nopeasti äh, pyytämään julkisesti anteeksi, koska heidän heidän tapahtumansa ei ole ollut turvallinen ja niin edespäin. Niin edespäin. Sama homma on Helsingin yliopiston ylioppilaskunnalla, joka päätyy heti kanssa tekemään katumusharjoituksia pyytelemään anteeksi, kun heidän toimintansa ei ole riittävän antirasistista. Ja tällä verukkeella pääsemme taas tuomaan kultin kaanonia tänne yliopistokampukselle ja akatemian ja nyt aletaan järjestää sitten koulutuksia. Entistä kovemmalla tahilla. Myös Helsingin yliopisto hyväksyi tämän rasisminarratiivin, pääty pahoittelemaan, pyytelee anteeksi ja itse asiassa järjestää jopa kriisiä keskusteluapua kaikille osapuolille. Miettikää. Näin se indoktrinaatio etenee. Näin aivopestään ihmisiä tämmöisen pähkähullun kultin ää, tuota, ajatuksiin. Ja, ja tuota, he ovat vakuuttuneita siitä, että, että kun tämä ei ole ollut turvallinen tämä, tämä tila, niin minäpä kysyn, kysyn myös, että, että kun tämä henkilö itse ei ole siis ollut läsnä siellä tapahtumassa, niin Kuinka turvallinen tila tämmönen fuksia-tapahtuma on näille valkoisille opiskelijoille? Näille ihan normaaleille suomalaisille äh, opiskelijoille, joilla ei varmasti ole mitään erityistä rasismia sydämessään tai mitään pahaa tahtoa. Kuinka turvallisia nämä tapahtumat on heille, jos kuka tahansa äh, omaa egoaan pönkittävä feministi voi syyttää ketä tahansa millä tahansa tekastuilla tai tahallaan väärin ymmärretyillä perusteilla ihmisiä rasisteiksi ja kolonialisteiksi ja, ja sortajiksi ja kaikkeen muuta. Ja sitten kaikki nämä instituutiot hyppää tasa jalkaa samaan tien kuin pilliin puhalletaan. Miltä tuntus opiskella tämmöisessä laitoksessa, jossa kuka tahansa värillinen opiskelija voi milloin tahansa, millä tahansa perusteella syyttää sua rasistiksi ja ainoa mitä nämä voit tehdä on pyytää anteeksi ja alistua siihen. Sä et saa sanoa vastaan, sä, et saa, sä et saa kieltää eh, tehneissä jotakin, mitä sä et oot tehnyt, vaan sun täytyy vaan alistua ja hyväksyä se, että nyt kun tästä ihmisestä tuntuu, että sä oot rasisti, niin silloin sun täytyy olla rasisti. Tämä on aivan pöyristyttävä. Ja, ja niin kuin sanottua jo, tä, tuolla jodelissa on puhuttu, tämä kyseinen vaihtooppilas, siis saksalais syntyinen musta vaihtooppilas, ei ole itse ollut paikalla tässä tapahtumassa, vaan hänelle on jostain tämä kuva annettu ja hän on sitten päättänyt tästä pöyristyä. Mun mielestä on siis sairasta, että tämmöisestä yritetään rakentaa jotain kohua, vaikka tällä ihmisellä ei mitään kosketuspintaa sen enempää tähän peliin. Hän ei ymmärrä tästä pelistä tuon taivallista, hän ei ollut läsnä siellä tapahtumassa. Hän, häntä ei ole kohdeltu tämän tapahtuman puitteissa millään tavalla rasistisesti tai syrjiväksi. syrjivästi. Mä sanoinkin tästä jo omalla Facebook-sivulla, mutta kun Akatemiassa tämä vapauden ilmapiiri on ollut yksi isompia syitä, miksi meidän demokratia ja teknologiat ja, läntinen liberalismi on kehittynyt tähän pisteeseen, missä se on. Läntiset maat on maailman parhaimpia maita asua. Täällä on vähiten rasismia, vähiten syrjintää ja niin edespäin ja niin edespäin. Niin mua Harmittaa se, Mua ei muuten kiinnosta sitä asia, mutta kun mä pikkuhiljaa näen tämän akatemian luisuvan tähän poliittisen korrektiuden ja tähän feministisen kaanonin äh, synkkyyteen, ja se johtaa loppujen lopuksi siihen, että näistä ennen niin vapaista äh, sivistyksen ja, ja avoimen keskustelun tyyssiosta on tulossa tämmöisiä lahkolaisten, omia synkkiä käärmenpesiä, jossa erilaista ajattelua ei sallita. Ja se ikävä kyllä johtaa siihen, että akatemia alkaa taantua, ja se on ruvennut jo taantumaan, ja se tarkoittaa sitä, että pikkuhiljaa demokratia, liberalismi, teknologinen kehitys, sivistys, kaikki näistä lähtee alamäkeen, ja me menetetään jotakin semmoista, minkä takia meidän vanhemmat ja meidän isovanhemmat ja isoisovanhemmat on taistellut vuosikymmeniä ja vuosisatoja aikana niin tiukasti. Tämä on äärimmäisen vaarallinen kehityskulku, eikä tämmöiselle pitäisi antaa tuumaakaan periksi. Ja siksi mä oonkin niin äh, iloinen, että Martinez oy joka siis äh, valmistaa tätä Afrikan tähtipeliä, heidän yrityksen tuoteryhmänjohtaja Jenni Jalava vastaa Iltalehdelle, että tota, et, et Martinez oy ei ajattele, että tämä lautapeli olisi millään tavalla rasistinen he eivät siis yksinkertaisesti allekirjoita tämän opiskelijan väitteitä, ja tämä on mun mielestä aivan oikein. Ei ole syytä alistua silloin, kun ei ole tehnyt yhtään mitään väärää. Ja tästä rohkaistuneena mun mielestä meidän pitäisi enemmän palkita yhteiskuntana ja, ja niitä toimijoita, jotka ei alistu tämän intersektionaalisen lahkon ja, ja kultin pähkähulluihin päähänpistoihin. Ja niinpä mä ajattelinkin, tässä on joulu tulossa ja, ja muksulle tarvitaan lahjoja, niin mä tästä skouttasin äkkiä Martineksin sivuilta ää, Mauri Kunnaksen tuommoisen joulupalapelin. 500 palanen on tuommoiselle kohta 6 vuotta täyttävälle ihan mainio. Tietenkin ajattelin ottaa Deluxe Afrikan tähän, koska tämä meidän ää, taitaa olla Kasarin ver, äh, versio, niin tuota, tää alkaa olla aika puhki pelattu ja, ja uudet vermet tarvitaan ja otetaan Deluxe versionin niin pysyy tuota, tulevillekin sukupolville käyttökunnossa. Ja sitten tietenkin ainahan tarvitaan kasvomaaleja, miksipä ei. Joten laitetaan siitä jouluksi yksi satsi kori. Mutta näin. Tämän pidemmittä puheita, rakkaat ystävät, mä haluan vielä kerran sanoa, älkää alistuko näiden pähkähullujen ihmisten pähkähulluihin päähänpistoihin. Tälle kehitykselle on pakko laittaa Vastaan tai me menetetään meidän vapaa-akatemia, meidän sivistys, meidän demokratia, meidän liberaali, länsimainen yhteiskunta. Pysykää lujana ja palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.